Ja tervetuloa Roitsovlogsiin ja tänään jatketaan taas Alan Wake. Häiritsee kyllä, kun noin videot ei toimi. Katsotaas optionsista. Voi vittu, täällähän on disabledit. Tekstitykset leikaa kaikille. Voi vittu. No, nyt toimii videot. Joutuu vaan hirveästi skippaamaan, kun mennä kumminkaan jaksa kattoo. Continue game. Jatkamme siitä, mihin jäätiin. Sairas peli. Tähän autolle jäätiin ja tuolla oli se manuskriptin palanen. Ei oo paljon panoksia kyllä enää. Juokse, juokse. Mikä siellä on? Hei! Tuu tässä mitkä vituu videot. Moi vision left me weak. This was no head injury. Mulla on vielä kuulokkeet ihan täysin. Mikä se on? What? Rusty, hang on. I'm coming. Please. God, please. Mitä? Help Rusty. Näyttää tonne päin. Juokseks mä väärään suuntaan? Etä jätkännä jaksais juosta. Vittu mikä lästi. Hyi saatanan paskakasa perkele! Voi vittu! Vittu nää kuulokkeet on päässä ihan täysin. Nyt on pahat musiikki, vittumainen musiikki. Welcome back to the show, folks. As promised, our very own Dr. Nelson has just parked his rear end in the studio. Oi, panoksia, panoksia. My plan? We'll make it sound a lot more organized than I ever seem to manage. Ah, valoo. Ei täällä on... Mikä siellä meni? Saatana! Minä menen ja tapaan semmoista, saatana. Vittu, jos on semmonen pahis taas, niin voi jumaa. Tällä kettä. Ei näy mitään. Juoksulla vaan läpi koko vitun peliistä. Mitäs tuolla voi olla vaikka mitään jännää? Pahat on musat. Nyt on bad. Mä oon tässä autolla. Täällä oli ainakin viimeksi. Täällä on enää mitään missä. En mä kyllä nyt varmaan... Ei hetkinen! Vittu, täältähän me juostiin sinne autolle. Ei kai meidän tänne pian mennä. Juoksinko mä koko vitun paskan saatana väärään suuntaan? Mennäänpäs takaisin mistä oltiin. Hii vittu. Miten se kierti ympyrää? Help Rusty. Tuolla pitäisi olla se meidän autokohta. Vittu tää ukko on kyllä niin semmonen. Jäykkä Joonas. No niin, tästä piti nyt lähteä. Mihin mä juoksin äsken? Mähän juoksin äsken saatana väärään suuntaan. Voi vittu. Anybody? Help me! Mitä? Help! Help me! Täällä ei oo kaikki ollut ihan selvinpäin liikenteessä. Anyone! Please help! Help me! Tuolla on ovi. Kauheata termospullo. Siinäkö kaikki? Pyöritään hyvin lähellä. Miten se Rusty näyttää
Miksi se heilahtaa tolleen? Missä se on se? Ei tältä pääse mihinkään. Ai saatana, ota nyt iskua tosta vitun saatanan sähköjuhlasta. Täällähän tää on persereikä veressä. Voi vittu. Whatever did this couldn't be far. Rusty had found a page from the manuscript. It would help me understand what had happened. Äijä ottanut jalkaa vähän osumaan. Kaikki päin perästä. Koira. Shh. Good boy. Good boy. Valot pitää käydä laittamassa päälle. Mistäköhän? The only way to make sure that Rusty was safe was to get the power running and the lights back on. Täältä. Unlock. Red. Eihän se aukas. Ja taas on paperia. No en minä tiedä saako täältä mitään. Mitä siellä? Mikä toi toinen on? Patterit. Niitäpä tarvittiinkin. Huhhuh, nyt on hyvä tilanne. Eskö tuosta? I was too late. Someone had destroyed the circuit breaker. There was no way to get the lights back on. Niinpä. Ei, nyt se saatana tappaa sen saatana. Rusty! Mene sitä ovesta! The ground was covered with oily patches that looked like liquid darkness. Koira huutaa tuolla. No niin. Anna takaa tulla. Tommosella osuu. Ei tuntunut missä. Vittu mä oon hyvä. Se on vienyt koko jätkän. Something had torn a mammoth-sized hole in the wall. Please don't feed the animals. What? Fishing is only permitted for those prisoners who purchase a part. Nyt on poliisi sitä itse. Tää on pakko olla paha jätkä, mä arvasin. Rusty, no. Never. Oi saatana, vittu. Mä vihaan näitä tämmösiä saatana juoksijoita, perkele. Saatana. Viimeksi mä ensin kuolla. Nyt se lyö vitun kova. Just kun piti mennä sanomaan, että mä oon hyvä tässä. I'm not good. Vittu juoksee kuin pien sikaa saatan. Lata. Huu! Dead man walking. Eikö äiti pienenä sanonut, että puukkoja ei heitellä? Äkkiä lisää panosta. Noi. Kaikki täynnä. Ihan kuin ei olisi mitään tapahtunutkaan. Ah. I am the boss. What?
puita kaatuu. Vittu. Pääsän niistä avista, jes. Valoa. Mihin sit? Forget about it, Barry. It's just me going crazy. Oh, jeez. Oh, jeez. You're not crazy. I wish you were crazy, but you're not crazy. Ow, be careful. Stay in the cabin. Don't open the door for anyone. I mean it. Mitäs roskiksessa tyykataan? Ei mitään. Lover's Peak. Checkpoint reached. Ei lopeteta vielä. Hiking trail. Mitähän täältä löytyy? Oispa siellä flare gun. Ei. En mahu, en. Saatanan pahan näköinen oli. Lepakon poikanen. Toinenkin. Kai tänne pitää mennä. Toivottavasti teen taas juoksen väärään sun. Lover's Peak was at the far end of the nature trail. Tässä tuolla. Joku hajos. Lätsäjän pöytä. Oi jumma. Oi oi, kun oli lähellä, että et osunut mua sillä. Your wish. Oi saatana, selän takana yksi. Ei, nyt tulee kuolema. Nyt tulee kuolema. No! Toi oli helvetin paha. Eihän tommosta voi päästä. Katsotaanpas. Nyt meni hermo. Lover's Peak was at the far end of the nature trail. No niin, pojat. Nyt täytyykin, kun tuli tommonen tilanne, niin olla nopeammin. Tuolla on se yksi. Pojat, tätä peli pelataan. Oho, katsoin nää. Pistää melkein kuoli. Tää on muuten oikeesti paha tilanne. That's bad. Woo! Mitä minä sanoin? Vitsi oli muuten paha. Pattereita. Mikäs vessa tää? Tuskin vessassa mitään hirveän tärkeetä. Sitä ei kyllä koskaan tiiä. Alan Wakein paskan kultaa. Ei voi olla toi suunta. Se Lover's Peak. Sinne pitää mennä. Missä se nyt oli? Mä unohdin koko homma. Checkpoint, eli ilmeisesti oikea suunta. Ilmeisestikin. Mitä tuossa lukkaa? Nyt muljuaa kenttä pahasti. Ollaan siis oikealla suunnalla. Mikä toi on? Pakko olla tuolla jotain. Että kun kuulokkeet kovalla, huhhuh. Haulikko. Enpä oo kertaakaan ampunut haulikolla. Kokeillaan seuraava. Tännehän se näyttää, joo. Checkpointtia taas. Mikäs lapiomies tää? Se estää tän valon. No! Fucker fucking... Motherfucker what? Ei. Voi jumala. Oi vittu! Ei! No. No way!
nyt loppuu kyllä joka pyssystä panokset. Mistä mä edes tulin? Mä menin ihan sekaan. Saakeli. Mitä se täällä kyykki? Mihin pitää mennä? Nyt mä oon ihan sekaas. Ei voi olla totta. Ei tämmöstä peliä voi pelaa. Nyt loppu panokset. Kuinka hieno homma! Juoksulla, juoksulla nyt! Ei tässä nyt käy hököistä. Ei voi päästä loppuun henki. Ei siinä! Ei riitä mitenkään panokset tähän hommaan. Mikäs se sieltä lentää? Ai saatana! Ei voi riittää panokset kellään tähän hommaan. Oh, riit. En minä nyt kerkeä tommoselle. Tuu tuota heittelijä, saatana! Tää just loppu patti. Nyt tuli kuolema! Eipäs tullu kun väistin. Nyt tuli kuolema! Ei vittu! Hoho! Oho, tähän on pakko lopettaa tämä jakso. Katsotaan, miten tästä tilanteesta selvitään ensi kerralla. Kuoltiin, kuoltiin ja kuoltiin. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.